Tämän viikon postausaiheena oli kertoa vinkkejä hakijoille. Maanantaina alkoi yhteishaku ja kestää huhtikuun alkuun saakka. Ja mun parhaat vinkit hakijoille on oikeastaan se, että ei kannata vaipua epätoivoon, jos ei heti pääse sinne, minne haluaa. Eikä myöskään kannata masentua, jos on varasijalla. Itse olen päässyt 7 varasijalta tänne hankkiin. Ja olin jo valmistautunut pitämään välivuoden, mutta niin sitten lähdin kouluun ja se oli ihan hyvä päätös. Tsemppiä pääsykokeisiin kaikille vaan!